Tervetuloa seuraamaan kanavointisarjaa. Jaksot tulee tiistaisin ja torstaisin, ainakin näin aluksi. Älkää huoliko. Kaikki on hyvin. Te olette valinneet elämäänne tietynlaisia etappeja, pisteitä kokea tänään elämäänne ihmiselämänä ja sen kautta ottaa vastaan haasteita. Jotkut ovat valinneet haastavia haasteita, joihin kuuluu myös, vespa sanoisi, raskaita energioita tai vaikeita kokemuksia, joita ne monelle ovatkin. Ihmiselmä itsessään on aika raskas taajuista ollut ja siihen kuuluu paljon kaikenlaista. On otettu myös tietynlaisia koodauksia, jos näin voidaan sanoa, tietynlaisia Jeesus-blueprinttejä, eli tietynlaisia uhrauksia, mitä te olette halunneet kokea, mitkä liittyvät myös tiettyjen henkisten mestareiden kärsimysoppeihin, jos näin sanotaan, siihen, miten kärsimys voi edesauttaa kasvamista. Sen monissa muodoissaan, henkisenä, fyysisenä, kipuna, yksinäisyytenä, sairauksina, monilla eri tavoilla. Siellä on halunnut ottaa vastaan uhrauksia. Vespa on halunnut kokea energian puutetta, jota hän on kokenut henkisenä vaikeutena, henkisen energian puutteena, yksinäisyytenäkin, joka on ollut yksi Vespan iso haaste. Koska hänellä ei ole ollut kaikkia energiaa käytettävissään. Koska hänen puolikkaansa on täällä aluksella vieläkin henkisesti sekä paikallisesti, niin se voi olla raskasta ja se on tavallaan ollut myös yksi oppikoulu ja läksy, mitä on käyty läpi. Vespa on myös halunnut kokea toisenlaista energian puutetta, joka on ollut rahallista puutetta. Hän on halunnut nähdä elämää köyhyyden kautta Suomessa. Ja hän näkee sen myös tietyllä tavalla, vaikka se on ollut haastavaa, niin myös positiivisena, koska se ei ole ollut ihan niin rankkaa kuin mitä se ehkä jossain toisella puolella maapalloa olisi ollut, esimerkiksi Afrikassa. Siellä köyhyys on ollut vähän erilaista ja koettu erilaisessa ilmapiirissä. Vaikka toisaalta myös sielläkin on ollut alueita ja on, jossa onnellisuustaso on paljon korkeampi, vaikka niin sanottu rahallinen energiataso ei ole. Kysytte varmaan, mistä se johtuu. Se johtuu siitä, että siellä ne opit on otettu vastaan ja käyty myös sen alueen energiataso, auringon vaikutus sen ja muiden myötä ja puhtaamman ruoan myötä luo ihmisille onnellista olotilaa. Tietynlainen paaston kokemus on myös siellä ollut joillekin aika korkea oppia
se luo enemmän onnellisuutta. Tavallaan on koulu ihmisen löytämään itse itsestään, kuten Vespa sanoo, itse itsestään, itselleen onnellisuutta. Silloin kun sitä missään ei enää ole, niin itsessä se aina kuitenkin on löydettävissä. Tämä köyhyyden kokemus voi olla hyvin eksoottinen monille avaruustyypeille, jos tätä nimeä käytämme. Avaruus. Avaruusihmisille voisimme käyttää sanaa myös. Avaruusolevaisille voisimme käyttää erilaisia sanoja. Se on hyvin eksoottista. Koska silloin kun on tasasta onnellisuutta, on tasasta hyvinvointia, on holistinen yhteiskunta. On siinä näkökulmassa eksoottinen ajatus, että voi kokea sen kaiken hyvän puutetta. Mitä he voi kokea siinä energiassa, missä se on täydellistynyt? Sitä voidaan simuloida, sitä voidaan leikkiä, mutta sen aito, raskas kokeminen niin sanotusti on ollut hyvin mahdollista, kuten tiedätte, maapallolla. Ja te olette tehneet näitä sielusuunnitelmia tulla tänne auttamaan ensinnäkin näissä energioissa. Mutta samalla aikaan tietysti tulla kokemaan näitä energioita. Joten maapallo onkin tavallaan hyvin, Espa käyttäisi sanaa ristiriitainen kasvupaikka. Me käyttäisimme sanaa kulminoitunut ympäristö, jossa asia on hyvin suoraan koettavissa. Ja Vespa kysyi, miksi sielu sitten haluaa näitä oppeja, mitkä ovat, tuntuvat raskailta ja vaikeilta, ja mitä sielu sitten näistä hyötyy. Sielu on Vespa näkee tästä näkökulmasta sielun aika tyhmänä. Siellä on utelias. Haluaa uusia kokemuksia, se haluaa kasvaa. Samalla tavalla kuin uima-alas, jota pikkuhiljaa täytetään. Mutta se pääsee paremmin potentiaalinsa siitä, että sinne pääsee uimaan. Samalla tavalla myös nämä ovat niitä kokemuksia, joista sielu sitten uudestaan takaisin ehetyessään nauttii valtavasti. Ja nämä ovat niitä kokemuksia, joissa sielu voi sanoa, että se on myös osana, vahva ja parhaimmillaan kulminoituneena pystyy jopa osana löytämään sitä onnellisuutta uudestaan, joka on hyvin vahva energia. Jolloin sielu on löytänyt sen, miksi tälle planeetalle tuli. Se, että tämänkin kaiken vaikean ympäristön ja juttujen keskellä, kaiken media hömpötyksen keskellä ja muiden keskellä, sielun omien itse valineidensa haasteiden keskellä, hän kuitenkin löytää sieltä omasta energiasta sen oman energiansa, niin sanotusti. Eli avaa sitä omaa ydintä, mikä on siellä kaiken kärsimyksen ja itkun ja surun ja yksinäisyyden piilossa, katkeruuden ja muiden alla ollut, kun on oppinut, löytänyt itsensä ja niidenkin sisältä. Vespakin siunaa nykyään näitä energioita.
Welcome to the awakening. Tällaista viestiä me annoimme yhdessä tässä energiassa, mikä meillä yhteisesti oli käytössä. Kiitos paljon tästä ja olemme onnellisia siitä, että tämä kanavointiyhteys on urannut taas aika pitkänkin tauon jälkeen aukeamaan. Ja hienosti on ihmisten projektit edistyneet näissä energioissa ja olette aktivoineet toinen toisianne erilaisten projektien, kuten tämän Planeetta-projektimaa-kirjan kautta. On hienoa nähdä, miten Suomessa tätä energiaa tuodaan nyt eteenpäin. Vähän niin kuin sitä on tuotu jo vahvasti Amerikan mantereella. Siellä on ollut vahvasti myös Pleiadi-energiaa ja muita energioita. Vespa viittaa täällä Barbara Marcianekin kirjaan, joka on ollut viestissään todella aktivoinut Vespaa aikoinaan 2012 todella vahvasti sillä videopätkällä, mikä siitä kirjasta on tuotu, mikä nykyään Vespan kanavaltakin löytyy suomennettuna nimellä Pleiadilaisten herätysviesti Palon perheelle. Hienoa, miten me toinen triggeröimme toisiamme näillä positiivisilla, mukavilla triggereillä, eli erilaisilla viesteillä, kirjoilla, videoilla, musiikilla, monin eri tavoin. What do you see with your mind's eye? Muistakaa nukkua hyvin, pitäkää keostanne huolta. Vespa ja ystävät kuittavat. Jatkamme viestin fokusoimista ja energiapaketteja kokeillaan tuoda eri muodoissa, jotta saamme Vespan aktivoitua mahdollisimman hyvällä tavalla, ja hän on toivonutkin uudenlaista energiaa. Kuullaan seuraavissa osissa. Jos tuon tyyliset setit sua kiinnostaa, niin kannattaa tilata kanava, näitä tulee lisää. Ja videolla on myös linkki Suomen galaktiseen liittoon, missä on muutakin avaruusinformaatiota, ja siellä voi halutessaan liittyä jäseneksi, niin saa jäsenlehteä ja lehtiä ja myös niitä aikaisempia kanavointeja, mitä ei ole tällä kanavalla julkaistu. Siellä on eksklusiivista kontenttia. Jos ne kiinnostaa, niin suosittelen sitä. Teetä löytyy myös, kuten tiedät.